niin suoraan. Mulla on ainakin nyt niin paljon staminaa, että mä pystyn oikeesti vaan breikkaa free vaikka noista kaikista, jos mä haluun. Mä söin tossa safka. Noin 20 000 sitä. Pois räjähtää. Noniin. Miten se nyt noin äkkiä? No joo, tietysti. Joo, ei mitään. Ihan reunalla kun seisoo, niin pystyy hakkaamaankin ihan hyvin. Ja break free. Ui saatana, mulla on ihan helvetin vähän HP:tä just nyt. Siellä on vähän huono olla nyt mun mielestä siellä reunalla. Joo, Mutta hyppää nyt kohta varmaan. Toivottavasti. Joo, pian pitäis. No nyt tuli lisää liekkiä, tää on tosi keskellä. Nyt. Joo, tuo niin mä heitän tää. Hyppää pian. Nyt hyppäs. Ja taas reunalla. No, nyt. No. Tuli 2 noita peräkkäin. Ja taas. Näin se kyllä kuolee, jos on kuollakseen. Tää on nyt mä oon päässyt paljon enemmän helttiä siltä kuin aikaisemmin. Jep. Saatana. Break free. Just ajoissa. Pian hyppää taas. Break free. Mä vedän. Mä vedän ultimata. Tässä pystyy seistä. Peleksin vieressä. Ai nyt tuli turpaa. Koittikaa nostaa jos pystyy. Tai nosta heti. Ai. Hyppäs. Nyt sai hiilattu jos. Ota vielä mäkkikin jos pystyt. Joo. Irti saatana. Jos. Tehdään ultimut. Täältä tulee hiiliä. Mene äkkiä helvetti. Kohta pitää rupea rämpää executionary. Joo. Eikö nyt saa jo? Saa, nyt mä rupeenkin. Alkaa. Mä tuon keskellä. Pois tätä flameista ekaan. Sitten se liekkeihin ekana ja sitten. Nyt sattuu. Mä nostan. Juu, jos pystyt. Yes. Mä vedän ultimata. Täällä on hyvä paikka tää nurkas nyt. Joo. Nää vetää puoleensa kun ei oo yhtään staminaa tässä. Vaan pysytään hengissä, niin kyllä tää on tässä. Pitäis vaan päästä sinne asti. Ei vittu, nyt mä oon tuolla vieksi.
No. Healeri on vähän nyt pois pelistä. Perkele. Ei se mitään, mä... Ihan just kuolen. Hiilittua nyt, niin tappakaa nyt. Perkele se pois. Nyt jes. On niin. Ristus se. Sininen Ebon staffi. Gauntlets tuli. Ebon se